Starkilla Tammi Ale. Mirva Kiuas, 429. Starkilta. Itsestäsi. Kelloks. Kaikki alkaa aamiaisesta. Autopokkari. Maan parhaat vaihtoautot. Käy pokkaamassa. Lehtipisteistä. Jos olet raskaana ja haluaisit kaikki nämä tavarat ilmaiseksi, soita nyt numeroon 0800 503 000, niin postitamme sinulle Baby Basics-pakkauksen. Miksi sijoittaa mittavia summia uuteen kokolattiamattoon? Nikkaroi tyylikkäät mattosandaalit. Miten juonikas tapa säästää? McDonald'sin maukas säästövinkki. Herkullinen McFeast hampurilainen 15 markkaa. Uusi Mazda 626. Kyllä Peskosta tietää, milloin on tehnyt pahoja. No eihän siitä ole kauankaan, kun ne löysi itsestään niitä taiteellisia lahjoja. Ja kaikkihan nyt oli ihan viattomia. Ne on semmoisia elämän pieniä väriläikkiä, nuo tenavat. Kumpa jaksaisi aina ruokkia sitä niiden luovuutta? Go for the ride.